Hello! Johanna ilmoittautuu täältä Porista. Itsenäisyyspäivät on vietetty ja joulukuu on hyvässä vauhdissa ja olen ilolla kattanut toisten joulukalenterijaksoja. Mäkin mietin, että kerronko mä jotakin mun lapsuuden jouluista, mutta mä ajattelin, että en nyt ainakaan tässä jaksossa ainakaan vielä puhuta. Mä oon täällä parvekkeella, vaikka nyt niin hirveän lämmin täällä on. On ihan niin kuin jouluvalojen, noiden katon tähtivalojen varassa täällä. Valaistus on mitä on. Mua huvittaa, kun kaikki tubettajat aina jatkuvasti valittaa valaistuksesta tai normaalielämän häiriöistä. Mun mielestä eläinten ja lasten ja mitä ikinä ympärillä tapahtuukaan, niin äänet niin kuuluu siihen elämään, että ei niitä tarvitse pyydellä anteeksi eikä pahoitella. Mä oon sen takia parvekkeella, kun mun poika pelaa tuolla sisällä aika äänekkäästi. Mä hänelle sanoin, että mä kuvaan tänään varmaan jossain vaiheessa, että voisitko olla hiljempaa. Niin sit hän vaan sanoi, että mene parvekkeelle taas kuvaamaan niin kuin yleensäkin. No mä sitten tulin parvekkeelle kuvaamaan. En tiedä, rupeeko hampaat kalisemaan hetken päästä. Tämä on yleensä hyvä tarkenemaan. Mä oon tullut Poriin tiistaina ja nyt on lauantai. Mennään aivan päivät sekaisin, kun näitä pyhiä tuossa keskellä viikkoa. Mulla on tässä vähän pitempi vapaa töistä ja hoitelen täällä nyt sitten taas joitakin asioita ja pidän vähän vaihtelua arkeen. Ollaan käyty lenkilläkin ja nytkin haluaisin mennä, mutta jo eilen oli vähän liukasta ja nyt on vielä liukkaampaa, että autokin löi sutia, kun oltiin tuolla kaupoilla, niin en oikein tiedä, missä sitä kävelisi, ettei vaan sitten kaatuisi. Mä en tykkää tuosta liukkaasta. Me oltiin tänään tosiaan kaupoilla. Mulla kävi eilen illalla myöhään sille, että mulla lähti ruuvi irti tai löystyy silmälaseista. Niin mulla toinen linssi tippui irti ja mä oon sitten yö ollut ilman laseja. En mä normaalistikaan nuku lasit pääs, mutta en myöskään nuku piilarit pääs. Ja mulla ei ollut täällä varalaseja mukana ja piilareita ei laittanut yöksi, niin mä oon sitten aamulla suihkun jälkeen laittanut piilarit päähän tänään sitten ajella Synsamille ja siellä sain noin 5 minuutissa lasit korjattuna takaisin. Oli tosi hyvä palvelu. Niin. Käytiin tosiaan sitten vähän tuolla Tokmannilla ja City Marketissa ja Normaalissa ja näin päin pois. Mä olisin itse asiassa halunnut mennä Nakkilassa käymään. Siellä on semmoinen uusi lankakauppa kuin Langankierto muistaakseni. Se on yksi hoitaja perustanut. Se ei ollut vielä kauaakaan. Niin olisin halunnut käydä siellä. Mutta se kello sitten oli mennyt vähän silleen, että olisi ollut liian kiire ajaa sinne, liki 20 kilometriä. Eikö se meni jo 2 kiinni. Siellä olisi ollut tänään Aljunkin lammastilan tilalankoja, niin nekin olisi vähän kiinnostanut, mutta ehkä mä sitten joskus toiste pääsen niitä näpräämään. Kyllä aion mennä käymään siellä joskus. Tämä on aika liukasta tosiaan ajella. Sitten mä olisin halunnut käydä tuolla vanhalla Raumalla katsoa jouluvaloja. Mä en ole saanut vielä seuraa, että kun mä Miniä ja poikaa yritin, niin ei heille sitten sopinut. Niin asiat vähän seisoo. Ja sitten tänään on sen takia ollut niin myöhässä kaikki, kun me ei saatu viimeinen nukuttua. Oli koirat levottomia ja poika ja minäkin valvottiin. Mä oon ehkä 5 aikaan saanut vasta unen päästä kiinni. Niin sen takia sitten venähti se lähteminenkin tänään aamusta asioille. Mutta sitten kun mä valavoin, niin kyllä mä sain jotakin hyödyllistäkin tehtyä. Mä oon aikaisemmin esitellyt tää mun tonttulaki, jonka mä oon tehnyt omasta päästä hoppilangosta. Näin. Niin mä sain sitten tähän viimeinen laitettua tämän tupsun, minkä mä oon hankkinut Etelä-Pohjanmaalta jostain kaupasta. En nyt muista mistä, mutta se on nyt valmis.
Mä muuten huomasin justi, että mä vähän kiireellä tuli tänne kuvauspaikalle, että mä taas kerran unohdin sitten jotakin tuonne sisälle, mitä mä menisin ottaa mukaan, mutta katsotaan nyt haenko mä sitten. Mulla oli viime kerralla kesken tai viimeistelemättä lapaset, niin ne on niinku viimeistelty. Ja sitten mulla oli kesken villasukat Roxin Fiestasta, niin ne on valmiit. Mulla olisi pitänyt tehdä vielä yhdet 40 numeron tilaussukat jouluksi sitä Fiestasta, mutta mä unohdin ne langat lapualle. Niitä ei ole täällä mulla nyt mukana. Niin mä en ainakaan siitä langasta pysty niitä tällä hetkellä tekemään. Mutta mulla oli 3 lapaset tilattu tosiaan jouluksi. Niin nämä on kaikki samasta langasta, eli Regia Glass Hair Color, vanhaa jemmaa. Niin nämä on tosiaan, en ole raitoja kohdistanut, mutta muuten niin kuin ihan samanlaiset kaikkia. Jokaisessa tämä intialainen peukalo. Niin ne on nyt valmiina, et enää yhdet ne sukat puuttuu tilauksesta. Sitten mä oon joskus viime keväänä, kesällä aloittanut kaulahuivia. Mulla on tämmönen kerä kuin Alice Angora Gold Seamly. Ja nyt mä sain inspiraation tehdä sen loppuun. Eli se on tässä näin. En viitti avata tätä rullaa. Mutta tosiaan niin on vaan pätkätellyt menemään tästä kimalelangasta. Ja koko kerään käytetty tähän ja puntarin mukaan tää oli 98 grammaa. Ja mä oon luonut tähän vaan 54 silimukkaa ja sitten 4 puikolla tehnyt. Ja tässä tuli lähes mun käsien levyinen, eli liki 180 pitkä sitten tästä huivista. Eli kaikki kerä on käytetty siihen. Ja mulla on muistini mukaan vielä lisää tätä lankaa eri sävys. Katsotaan nyt sitten, mitä mä siitä joskus teen. Mutta on tuntunut hyvältä, kun on saanut jotakin noita vanhojakin valmiiksi. Sitten mä oon joskus Porissa aloittanut tämmöisiä pikkusukkia. Nämä on koko 26. Tossa kun mä oon laitellut joulualla noita mun töitä hyväntekeväisyyteen, niin mä huomasin, että mulla tätä kokoa niin oli vähemmän. Että mulla oli 30 oli paljon esimerkiksi. Niin tää on jäänyt välistä. Niin, ajattelin, että teen näitä sitten joskus. Niin, nämä on jonkun kotimaisen värierin lankoja. Mutta valitettavasti ei muista mitä, kun nämä on ollut jotakin minejä ja näissä ei ole erikseen ollut sitten niitä pyötteitä. Niin sitten jossain vaiheessa kun mä oon ne kerinyt, niin mä oon sit unohtanut, mikä se merkki on valitettavasti. Sitten mä oon vähän neulonut täällä mun nallesta aloitettuja sukkia, mutta en paljon. Mulla jatkuvasti nyt on tavarat hukas, kun tätä muuttoa tehnyt, niin mulla oli taas yksi puikko hävyksi eilen illalla, että mä sitä haiskelin kanssa sitten. Niin. Että vähitellen eristyy sitten vuoron perään kaikki työt. Tässä on sitten seuraavaksi mun itsenäisyyspäivän aloitus. Tässä on lanka. Tämä on idän kehräämän helmiestä, mikä mä oon ostanut vuosi sitten jouluksi. Ja sen kaverina on sitten langilleissiä, mitä on ostanut Kässäpuorista kanssa joskus viime talvena. Niin niistä tulee sitten yhdessä tän näköistä. Että tässä näkyy vähän se persikka, mutta sitten näkyy se keltainenkin. Niin on aina Suomo Hairbean ja mä niin tässä teen vähän eri silimukkamäärällä, että teen sen verran sitten, mitä tuntuu noista langoista riittää tai mikä tuntuu mielekkäältä. Mä käyn tässä välissä nyt hakemassa mun yhden keskeeräisen tot sisältä, mitä mä oon nyt tässä kanssa viime päivinä vähän jatkanut. Hetkinen. No niin, kun te huomaatte, niin mä sain tänne vähän seuraakin. Tässä on Pörröherra. Pörrö tuli katsomaan, että mitä jouluvaloja täällä pimeässä näkyy. Niin, mitä näkyy?
on Pellakin. En tiedä, haluaako se olla kuvissa. Mitä pieni poika näki? Mitä näkyy? Pörrö pääsee telekkariin. No joo. Kun tuo sama muisti kesät talvet, niin mä löysin tuolta sisältä 2 työtä vielä lisää, mitä mun näyttää. Mä joskus vaan aloitin huvikseni tämmösiä lapasia. Ja mä olin tehnyt näitä suunnilleen tähän asti. Kunnes mä sitten olin oppinut tuossa välillä tuon itialaisen peukalon. Niin mä purkasin sitten ja tuonne ja lähdin sitten tekemään sitä peukaloa toisella mallilla, mitä aluksi meinasin. Mun kerättäällä lentelee. Mulla on tässä lankana joku vanha luonnonvalkoinen seiskavekka ja sitten Katjan tämmönen joku pörrölanka puola. Eli mulla on 2 pörröä tässä nyt, pörrö ja pörrö. Niin tää on siis vaaleanpunaista. Mä oon joskus tilannut Yliveskan kotikutomusta noita pieniä puolia noita pörrölankoja, niin mä en oo oikein osannut tehdä niistä koskaan mitään, mutta nyt mä ajattelin, että mä laitan niinku tohon ja kyllä se tulee heti paljon tukevamman oloinen ja semmonen jämäkkä, vaikka hyvin ohutkin pörrölanka siinä mukana. Mulla on täällä tää linssiluinen. Mitä sä katsot? No joo, joskus syksyllä sitten rupesin haluamaan tämmöstä vähän niin kuin unikon sävystä lankaa. Mikä heijastus tuolla näkyy? Tai no täällä heijastuu nuo lamput ristiin. Tää on unicorn-lankaa, hoppi ja tää oli joku tarjous. Ja sit mä otin sieltä Friends It Silkkiä hoppilta kanssa. Eli nämä sitten on niinku pari. Ja mä oon joskus syksyllä tosiaan aloittanut, kun olin täällä Porissa, niin mulla kaikki tippuu nyt koko ajan. Niin, en ole tätä vielä koskaan näyttänyt, niin tyynejä on aloittanut. Tää ei oikein nyt näy, mutta tosta vähän näkyy. Tällaista raitaa tuloa. Mulla on vasta tuolla 1 toi mohairaita ja toinen on tossa nyt alussa. Niin aika alkutekijöissä on tämä vielä. Tää oli mulla välissä monta viikkoa, että en mä oo tehnyt sitä ollenkaan, että mä oon tehnyt muita töitä. Nyt mä oon sitten vähän jatkanut sitäkin, ottanut kiinni, että mihin on jäänyt. Mulla varmaan tökkii eniten se, että kun jää pitkässä aikaa seisomaan, niin kun ottaa kiinni siitä, että missä on menossa ja mitä on tullut tehtyä. Ja sitten kun jatkaa joskus pitkästä aikaa, niin saattaa sitten mokata jotakin. Haluatko Pella tulla näyttäytymään? Eikö sä pöydä nyt maahan hetkeksi? Tuu tänne, tuli. Meidän tättähärä ei halua totella yhtään. Pella, tuli tänne. Tule äiti. Ja sit mun pitää jatkaa. Oi, ja se ei hyvällä sitten pahalla. Tässä on Pella. No niin, äiti Likonen. Juu. Pella täyttää helmikuulla jo 13 vuotta. Ja Pellan kuulo tuntuu menee vähän huonoksi. Tai sitten se on muuten vaan valikoiva. Mutta tämmönen ikäneito meille täällä on. Me ollaan täällä kerrostalossa hankittu Pellalle haukkupanta. Se on tuolla jossakin. Tuolla näkyy keltaisena. Niin. Kun Pella on tottunut asumaan maalla, niin ja sitten saattaa olla vähän arka, jos nyt kuulee sitten enää mitään ääniä niin vieraammassa paikassa. Niin voi olla, että ei enää niin kuulekaan. Tänään ainakin tultiin kotiin, niin oli aivan hiljaista täällä, että ei kuulunut haukkumista. Se on vähän sellaista.
Mä oon tänne hankkinut vähän tosiaan jouluvaloa. Täällä parvekkeella on tämmönen LED-nauha ja sitten tuolla ruokailutilan ikkunassa on semmonen hopeansävyinen sydän ja tänään sitten hankin pari vaaleanpunaista semmoista tonttua, isomman ja pienemmän. Oon katsonut niitä toisten itse tekemiä tonttuja ja joskus kyllä tekisi mieli kokeilla itsekin tehdä niitä. Kaikenlaisia ideoita taas olisi, mitä haluaisi kokeilla, esimerkiksi rusettihuivia. Sitten mulla on puoli kiloa harmaata, siis ihan sukkalankaa, mutta mä siitä haluaisin tehdä jonkun mukavan neuleen. Mä mielestäni näin jollakin jonkun kivan semmoisen kuvioneuleen just harmaana. Mutta kun mä en muista kenen jaksossa se oli, niin tykkäsin siitä. Pitäisi ainakin ottaa heti ylös, että jos näkee jotain kivaa tai mikä niin kiinnostaisi tehdä, koska aina sitä luulee, että muistaa, mutta sitten ei muista mitään. Joo, no ehkä mä voisin kertoa vähän meidän joulusuunnitelmista. Niin nyt mulla on tässä pitempi vapaa ja sitten mulla on siinä muutama vuoro töitä ennen joulua. Sitten että mulla on 23. päivä nukkumapäivä. Niin, jos mies ajaa, niin tullaan silloin tänne ja ollaan täällä sitten 24-25 mä oon vapaalla. Sitten Tapanina, kun alkaa taas yöt, niin sitten siinä päivällä pitäisi lähteä täältä pois. Että joulu jää täällä aika lyhyeksi, mutta jos nyt terveenä saadaan olla, niin ollaan sitten tosiaan täällä Porissa joulu erilaisissa puitteissa. Nyt on erilainen itsenäisyyspäivä kyllä täällä. Ei me mitään ihmeellistä tehty, muuta kuin käytiin vähän ulkoilemassa, mutta hyvin rauhallista on ollut kaikin puolin. No ei tässä ole enää kuin pari viikkoa, kun lähdetään menee kesää kohti. Että kyllä tämä tästä eteenpäin menee joka päivä tämä talvi. Ja onneksi on ollut näin lämmintä. Niin, mun talo on tyhjätty ja siivottu. Se maksoi aika paljon se siivoaminen, mutta mä oon itse ikinä kerinyt sitä tehdä kunnollista siivoushommaa, enkä varmaan osannutkaan. Niin. Nyt oli semmoinen tilanne, että ei ole välittäjällä ollut vielä kalenterissa tilaa, niin en saanut hoidettua sitä asiaa vielä sen pitemmälle, mutta tässä joskus sitten, kun palaan taas Pohjanmaalle, niin pitää jatkaa sitten sitäkin prosessia. Niin se nyt on niin kuin hyvässä mallissa, että mulla ei tarvitse enää Lapualle roudata siitä tavaraa ja tännekin nyt taas toin lastin, mutta ei enää niin hirveästi ole mitä pitää roudata. Niin nyt mä toin lähinnä noita siivousaineita. Mä oon siis ollut tosi kova ostaa kaikkia siivoustarjousjuttuja, kun Keskisellä on käynyt silloin jossain vaiheessa enemmän, niin siellä on ollut aina paljon tarjouksia. Niin sitten mä oon sieltä aina niitä hamsterannut. Mulla on liikaakin kaikkea. Niin nyt ne on täällä vielä kopassa ja vaatehuoneessa ja valtaosa. Ja sanoo pojalle, että aina käytetään sieltä ensin ennen kuin ostetaan uutta. Niin on tarkoitus käyttää siellä ajanvarasto nyt sitten pois, eikä tarvitse hetkeä ostaa oikein muuta kuin pyykinpesuainetta, niin saa sitten sitä jemmaa vähemmäksi. Ja täällä ollaan sitten järjestetty paikkoja, että aika hyvin on nyt niinku saatu kaikki jätessäkin purettua. Lakanantäpyyhkeet ja tämmöiset on vaatehuoneen hyllyssä. Pikkuhiljaa alkaa niin kun olla kotikodin näköinen, niin se tuntuu kyllä niin kuin tosi kivalta. Ja nyt mä odotan niin kuin kesää ihan eri lailla kuin moneen vuoteen, koska täällä on kaikkea kivaa sitten kesällä, mitä voi tehdä. Niin on tää syksy ja talvi alku mennyt kivuttomammin kuin moneen vuoteen, kun on ollut kaikkea muuta tekemistä ja kaikkea uutta. Mutta valaistus oli nyt tämä ja toivotan kaikille mukavaa jouluodotusta ja en tiedä, koska itse kuvaan seuraavan kerran, koska se ihan riippuu mistä roikkuu, ettei ole mitään suunnitelmaa. Niin. Toivottavasti saa jotakin vanhoja töitä valmiiksi ja uusiakin aloitteille, jos sattuu huvittamaan.
Joo, no mä voisin suunnitelmista vielä sanoa sen verran, että mä siis tykkään viidelangoista ja mä tuossa metsästiin oikeastaan, kun oli kässämessut netissä ja Black Friday ja näin, niin mukavaa viidelankaa, mutta mä en oikein löytänyt mielestäni hyviä tarjouksia tai mitään sopivaa. Niin mä sitten tilasin tuot Etsystä, että mulla on nyt postissa vasta tulos niin kuin viidelankaa. Ja mä haluaisin tehdä rukkihuivin. Mä oon sen ohjeen hankkinut jo aikaa, mutta en ole sitä tehnyt. Justiin jollain tubettajalla oli sellainen rukkihuivi esittelyssä, mitä mä oon haaveillut. Saanut nähdä, saanko mä sitä tehtyä. Mutta tämmöinenkin suunnitelma on olemassa, ollut jo vähän pitempään. Jees. Mutta nyt mä lopetan. Taas tuli tämä vaikka jo noin 20 minuuttia pölistyä. Niin eikä ole jäätynytkään, että aika hyvin on tarjonnut täällä parvekkeella olosuhteista huolimatta. Moikka!